Hyvältä tasapirjahteluma ei sen mitään ihmettä markkinoilla tapahtuu. Bitcoin tällä hetkellä pyörii 97 000 dollarin alueella. Maaliskuusta asti Bitcoin pidemmän aikaa konsolidoi edellisen huippua alueella. Mutta heti kun Donald Trump valittiin presidentiksi, niin Bitcoin näki tämmöisen 60% pumpin aina 108 000 dollariin ilman mitään suurempaa pullbackia. Mutta nyt viime päivien aikana Bitcoin on juurikin tätä pullbackia nähnyt. Ollaan nyt viime päivien aikana tiputtu 108 000 dollarista, aiemmin päivällä kokeiltiin tätä 92 000 dollarin aluetta. Mutta kysymys tällä hetkellä kuuluu, että mikä tulee olemaan se suunta seuraavaksi? Mitkä tasot Bitcoinilla täytyy piettää? Huomataan, että tämä 92 000 dollarin alue on hyvin tärkeä Bitcoinille. Mikäli Bitcoin sattuisi breikkaamaan tämän 92 000 dollarin alueen, niin mä olisin siitä sitten huolissaan. Bitcoin tulisi todennäköisesti hakemaan 80 000 dollaria. Mutta niin kauan kuin Bitcoin pysytään päällä, niin on edelleen niin sanottu bull case pöydällä, ja Bitcoin pystyy tulla hakemaan korkeampia lukemia. Mutta mikäli Bitcoin tahtoo nähdä enemmän nousua, niin mä haluan kuitenkin nähdä, että Bitcoin ylittää tänne 100 000 dollarin alueen ja piettää myös tämän päiväkynttilän tämän alueen päälle. Mikäli tämä onnistutaan tekemään, niin siitä sitten Bitcoin pystyy tulla hakemaan 108 000 dollaria uudemman kerran. Mutta mä sanoisin, että Bitcoinilla nämä ylöspäin liikkeet on todella rajattuja. Sä et tule saamaan tässä vaiheessa sykliä enää isoja tuottoja Bitcoinista, vaan ne isot tuotot tulee löytymään altcoinista. Nyt viime dropin aikana, nyt kun Bitcoin tippui tänne 16%, niin altcoinit tippu oikeastaan tuplasti enemmän. Ja tällä hetkellä vielä löytyy hyviä alennusmyyntejä monissakin altcoineissa, joten sä haluat hyötyä tästä mahdollisuudesta. Tiedetään, että miten syklit toimii, että ensin nousee aina Bitcoin, kunnes sitten siitä raha alkaa valumaan pienempiin kolikoihin. Mutta yleensä se aina vaatii sen ensimmäisen dropin Bitcoinissa, ja kun ollaan palauduttu siitä ensimmäisestä dropista, niin sit markkinat lähtee nousemaan. Joten mikäli Bitcoin onnistuu ottaa tänne 100 000 dollarin alueen ja piettää tämän alueen tukitasona, niin viimeistään ensi vuoden puolella, kun jengi alkaa palautumaan jouluaterioilta, niin markkinat tulee näkemään reilusti korkeampia lukemia. Solana on nähnyt viime aikoina mukavaa droppia. Tiputtiin aina tältä 260 dollarista 190 dollaria, joka on todella mun mielestä härkämäinen markkinoille. Niin kauan kuin Solana on näillä alueilla, niin kauan kuin Solana piettää nämä alueet, niin mä ostan Solana. Ja sama jos oikeastaan Ethereum, niin nähtiin Ethereumissa viime yönä tämmönen mukava kokoinen droppi aina täältä 4000 dollarista 23% 3100 dollaria, joka on aivan naurettavaa. Ethereum on reilusti mun mielestä alihinnoiteltu. Ethereum ei ole vieläkään nähnyt tällä syklillä uusia huippuja, vaikkakin Ethereum ETF on tullut ulos ja ollaan viime aikoina nähty mukavan kokoista inflowta ja selkeästi instituutit alkaa kumuloimaan pikkuhiljaa, rotattaa Bitcoinista varojaan Ethereumiin. Joten Ethereum on mun mielestä alihinnoiteltu niin kauan kun pysytään tässä sanotaan 3300 kautta 3000 dollarin alueella. Mä oon ollut massiivinen Ethereum-härkä täällä alemmillakin lukemilla 2000 dollarissa. Joten mä uskon, että Ethereumilla on reilusti vielä korkeampia nousumahdollisuuksia. Jos katsotaan, minkälaista kuviota myös tässä Ethereumilla muodostetaan, voi sanoa, että tässä on jonkinnäköinen head and shoulders. Meillä on vasen olkapää, oikea tässä pää, ja sitten nyt muodostetaan toista olkapäätä. Ja sitten tässä olisi neckline. Ja tästä tulisi sitten, kun pystytään rikkomaan tuo 4100 dollarin alue, edellinen huippu täältä, niin teknistä price targettia löytyisi Ethereumilla täällä 6000 dollarissa, joka on aivan massiivista markkinoille. Mitä tämä tarkoittaisi muille altcoinille? Mä sanoisin, että tämä voi oikeasti tapahtua hyvinkin lyhyessä ajassa. Esimerkiksi edellisellä syklillä nähtiin, kun Ethereum ensin nousi siis Bitcoin. Bitcoin teki sen ensimmäisen liikkeen 40 000 dollaria, ja Ethereum ei oikeastaan tehnyt yhtään mitään. Tein täällä 300-700 dollarin alueella. Mutta sitten tästä joulukuusta
2021 joulukuusta, niin Ethereum pumppasi johonkin kesäkuuhun asti niin reilut 500-600%, joka on aivan massiivista. Ja tämä sama pystyy tulla uudelleen tapahtumaan Ethereumissa, joten sä haluat kumuloida näillä alueilla. Jos haluat hyötyä tästä seuraavasta altcoin-syklistä, ostaa kryptovaluuttoja, niin Mexillä on paras valikoima, niillä 1500 kryptoa niiden valikoimassa. Joten mä pistän Mexin linkin tuohon deskiin, josta sä saat mukavan bonukset myös depositin jälkeen, käy hyödyntää se. Joten silloin tämä päivän video, tykkää videosta, jos tykkäsit, tee kommenttikentään mitä mieltä sä oot, ja sen pidemmittä puhetta, me nähdään seuraavassa, peace out!